Moikka! Tänään on 18. päivä 6. ja nyt on yö. Kello on tyyli jotain 3. Ja mulla on silti paljon enemmän motivaatiota tällä hetkellä. Ja mä halusin kuvata tämän videon silleen mahdollisimman ei-esteettisen näköisesti. Tai niin kuin, joo, mun hiukset on takana, mutta ne on likaset ja mulla ei ole meikkiä. Ja niin kuin, ei sinun tarvii edes katsoa tätä niin videoa, vaan enemmänkin vaan laitat silmät kiinni niin kuin viime videossakin. Ja nyt tulee niin basic juttuja, mutta silti. Mä oon juonut tänään ja eilen tosi paljon vettä. Ja mulla on heti ollut paljon parempi olo. Vaikka mulla olisi kuinka hikinen ja ruma ja läskiolo, niin se silti niin kuin parantaa mun oloa. Juo please sitä vettä. Kato mun otsaa. Ei minkäänlaisia ryppyjä. Ei yhtään ryppyä. Mun iho näyttää niin kuin paremmalta ja musta tuntuu paremmalta. Ja hengityskään ei haise niin pahalle. Sitten toinen. Syö joka päivä 1 hedelmä tai jotain vihanneksia. Jompikumpi. Koska sekin niin kuin auttaa ihan sikana. Mä en tiedä, tuunko mä tai sä niin kun liikkumaan silleen hirveämmin, mut yritä jotain tehdä. Mä oon nytkin vaan kävellyt ympäriinsä ja seisonut ja justiinsa niin kun venytellyt ja tälleen. Ja teen niitä TikTok-videoita. Niistäkin tulee niin paljon parempi olo. Niitä on niin kiva katsoa myöhemmin. Et tee asioita, vaikkei susta tuntuisi siltä, niin vaikka alat siivoo tai jotain. Koska oikeasti elämä vaan menee niin kuin hukkaan siinä, että sä mietit koko ajan, että sussa on jotain vikaa. Ja että sun pitää nyt niin kuin tehdä jotain merkityksellistä, kun se merkityksellinen voi just olla se, että sä huolehdit itsestäsi. Joten juo sitä vettä. Jos se ei tee mieli syödä, niin otat jotain semmoista helppoa, niin kuin smoothieta tai jotain. Mutta jos sä haluat syödä ihan kunnolla, niin syöt vaikka maapähkinä voileipää tai teet itsellesi makaronia ja jauhelihaa. Niin tommosia tosi basic ruokia. Tai lämmität itsellesi nakkeja tai lihapullia tai jotain semmoista einesruokaa. Tai syöt pinaattilettuja. Siis musta tuntuu, että mä unohdan, että ruokia on vaikka kuinka paljon, koska mä jotenkin ajattelen, että mun pitää syödä jotenkin tietyllä lailla. Mutta ei tarvii. Legit, me tarvitaan proteiinia, sitten hiilihydraatteja ja kuitua. Ja kuitua voi saada oikeasti missä tahansa melkeinpä. Syöt vaikka ruisleipää, niin kuin jotain. Ja jos et sä jaksa tehdä itsellesi ruokaa, niin sä voit vaan niin kuin ostaa ihan sikana aineksia ja syödä niitä suoraan. Niin kuin vaikka juustoa niin kuin erikseen. Ja sitten vaikka tomaattia. Ja sen lisäksi kinkkuu. Niin kuin ihan turha niin kuin alkaa silleen ärsyyntyä ja masentua tämmöisistä asioista, kun ei ole mitään hätää. Sä voit tehdä nuo asiat, ja sit kun sä oot tehnyt ne asiat, niin sun on paljon parempi olla sun kehossa. Ja ehkä sä pääset myöskin eteenpäin. Silleen, että sä vaan, en mä tiedä, vaikka luot jotain taiteellista. Ihan vaan itsestäkin. Tai että sulla on parempi olo sun kehossa, niin kuin ylipäätänsä. Että sulla ei ole koko ajan kipuja. Ja niin kuin, ehkä sun hiuksetkin kasvaa paremman näköiseksi.
ehkä sä näytät paremmalta sitten, kun sä oikeasti syöt kunnolla. Ja mä tiedän, että se on tosi vaikeeta. Nyt se on helppoa sanoa, kun musta tuntuu, että mä nyt teen niitä asioita jo, niin se ei haittaa. Mutta sitten kun tulee niitä päiviä, kun tuntee sen niin huonoksi ja sillä, niin älä please tee sitä itsellesi. Joko. Syöt edes jotain. Ihan sama oikeesti. Vaikka sitten mozzarella ja tomaattia. Mut jotain. Kananmunia. Jotain, mistä tulee parempi olo. Koska jos sä vaan jäät sängyn pohjalle, niin sä vaan niinku teet itsellesi pahemman olon niinku loppujen lopuksi. Niinku, joo, mä tiedän, että se on niinku meidän motiivi tavallaan, että me tehdään itsellemme niinku hallaa silleen. Mut niinku, kyllä nyt haluaisin tällä kertaa yrittää. Yritetään tehdä parhaamme. Ja sit, jos nämä pienet asiat ei auta ollenkaan meidän oloa, niin sitten voi luovuttaa. Sitten me keksitään jotain muuta. Mutta oikeasti, musta tuntuu, että mulla on niinku 1,000,000 kertaa parempi olo, kun mä oon juonut vettä. Ja mä oon niinku antanut itselleni aikaa. Ja justiinsa käynyt suihkussa tai harjannut hiukset. Tai venytellyt, syönyt kunnolla. Ja okei, tänään mulla on motivaatio myös sen takia, että mä pääsin ehkä niin kuin yhteen pajastojuttuun. Me haettiin tänään pajalla sinne. Ja jos mä pääsen sinne, niin mulla on 3 kuukaudeksi jotain tekemistä, joka innostaa mua tosi paljon, koska mä en tiedä, mitä se tekeminen on. Niin sit se on aika kiva, että on uusia ihmisiä, uudet asiat ja saattaa olla jopa taidenäyttely. Niin. Tiedän, että jokainen päivä ei ole tämmönen, mitä nyt tällä hetkellä tämä päivä on. Mutta sä voit yrittää. Vaikka sulla ei olisi kavereita, vaikka Oliver ei olisi sun tukena, vaikka perhekään ei olisi sun tukena ja saisit ihan yksin, niin teet nuo asiat ja sulle tulisi paljon parempi olo. Ei mulla muuta. Joo. Ja ois se hyvä, jos me nukuttais oikeaan aikaan. Eikä tälleen nukuttais päikkäreitä. Mut mäkin on ollut niin väsynyt, että on tehnyt mieli vaan koko ajan nukkuu. Mutta niin. Love you.